Saanko kysyä, että minne päin ne oot menossa? Okei. Mulla on oikeastaan 4 tavoitetta. 1. Mä halusin päästä Kehä kolmosen ulkopuolelle. 2. Nurmijärvelle. 3. Voittaa totta kai tää peli. 4. olisi aivan helmi päästä lava-auton kyytiin. Mä en tiedä, onko se mahdollista. Tää on vain tämmönen haave, mutta katsotaan. Meillä on siis 0 euroinen budjetti ja kohta alkaa tulee kellopuhelimeen tehtäviä. Tää missä mä nyt on aika huono. Kysy, että missä me ollaan. Täällä on siis hevosia ja tuolla on joku ihminen kanssa. Uskaltaako tästä puhua mitään? Anteeksi, tää on vähän erikoinen kysymys, mutta onko teillä mitään hajua, missä me ollaan? Ruskea suolla. Okei. Mä ajattelin, että ollaanko jossain Kehä kolmosen ulkopuolella, kun on hevosiakin. Ai se on ihan siinä lähellä. Nyt kun tulisi joku tehtävä, mistä voisi saada pyörän tästä näin, niin... Okei, mä löysin nyt 2 keppiä, joten tällä hetkellä mun vauhti saattaa olla pikkasen nopeampi kuin aikaisemmin. On ensimmäisen tehtävän aika. Kilpailijoiden tulee lähettää kuva pikaruokaravintolasta, ja kun ne sen tekevät, he saavat käyttöönsä kaupunkipyörän. Tehtävä 1. Ota kuva pikaruokalla ravintolasta. Kuvan lähetettyä. Saat kaupunkipyörän käyttöösi. Vitsi se Sanotaan, että tässä nyt ei ehkä ihan ole vieressä drive-in-luukkua. Mihin suuntaan kannattaisi sieltä? Kellopuhelimista. Tällä kertaa mun ranteesta löytyy Explore X6 Play, josta löytyy ominaisuuksia muun muassa soittaminen, ääniviesti, GPS, wifi sekä paljon muuta. Ollilta löytyy tänään ranteesta Space Talk Blue, josta löytyy ominaisuuksia muun muassa puhelu, viesti, ääniviesti sekä koulutila, että koulupäivän aikana tää ei häiritse sun oppimista tai keskittymistä. Ronilta löytyy tänään Rannalla itke. Kuuluu kehä ykkösen huminaa. Hei. Anteeksi. Tiedätkö missä on Mannerheim? Tonne. Kiitos paljon. Äkkiä ennen kuin toi koira lähtee mun perään. Mut toi oli tärkeä tieto. Mä olisin kävellyt taas aivan väärään suuntaan. Nyt tiedetään, että Mannerheimin tie on täällä. Jotenkin vihaisia koiria tänään. Mä nyt päätin lähteä uuteen paikkaan. Kerrostaloja. Rahaa tosiaan mulla ei oo, noita bussejakin tässä tiheesti menee, mutta sinnehän luonnollisesti ei ole mitään asiaa ilman matkalippua. Mä luulen, että tässä voi vielä käydä todella hyvin. Tuolla olisi Subway nyt. Ehkä mä käyn ottaa siitä varmuudeksi kuvan. Jos sillä saa jotain etua. Se olisi siinä. Täältä näin mennään. Valokuva. Oho, siellä näkyy mun vanha galleria. Mites? Otetaan suuskuva. Eli tähdätään Subway keskelle. Olli! Mä uskon, että sä oot pikaruokaravintola eessä. Mä otan kuvan nytte. Joo, ota. Miten te tiesitte, että mä oon tässä? No kun me ollaan menossa ihan omaan paikkaan kuvaa seuraavaa spiikkiä, mut... Saanko mä sen edun? Saat joo. Hei, kattokaa kuka tuli paikalle. Veikka Markkanen. Saanko mä kyyrinkin? Ei tänne päin. No siinä on ainakin todistusta, että olin tässä. Subway, sano cheese. Kerran on käyttänyt kaupunkipyörää, silloin mulla jäi se mittari päälle juoksemaan. Ja silloin kun mä palautin sen pyörän, niin mulla tuli joku 500 € lasku. Eli tää on kyllä nyt uhka ja mahdollisuus. Pitääks mun laittaa omat luottotiedot tonne? Ai et. Näekö mä oikein? Onko siinä nyt kuuluisa pyörä? 2 kappaletta. Hei. Tiedän, tässä voi mennä hermot, mutta sit selvitellään, miten tämmönen toimii. Onneksi me nähtiin se yksi kaveri, hän neuvoi, että aloita tuosta HSL-sovelluksesta. Sehän mulla nyt on tähän ladattu. Ei hemmetti, nyt tää kysyy jotain tunnusta. Luo itselle PIN-koodi, en minä tiedä. Ei kun nyt se skannas mun naamani. Siis täytyykö mun nyt laittaa joku luottokortti tänne? Tätä mä tarkoitin, tää on tosi hidas prosessi. On kakkostehtävän aika. Ensimmäisen tehtävän sai suoritettua Roni ja Olli. He saavat käyttöönsä kaupunkipyörät. Nyt kakkostehtävä, nauhoita eläimen ääni, lähetä se pelinjohtajalle, niin saat sähköpotkulaudan käyttöösi 80 minuutiksi. Järjestä. Jonkun eläimen ääntä. Ja lähetä se pelinjohtajalle niin. Saat sähköpotkulaudan 80 minuutiksi käyttöön. No en mä sitä tarvi, kun Mulla on niihin yhtään enempää luottoa kuin näihin. En mä ikinä niitä käyttänyt. Ei oo totta. Maksu onnistu!
Maksu onnistui. Tää on ihan todella nyt hyvä. Mikä kortti tohon nyt täytyy viedä? Enter, odota, hitaat laitteetko? Ei oo totta, tää meni jumiin tää kone. Siinä se ruksuttaa, odota. Ei tää oo enää todellista. Ei mitään. No morjesta. No ei oo kaikki ok, kun mä oon tässä 20 minaa yrittänyt tätä kaupunkipyörää saada käyntiin. Niin tää on säätöä. Pääseeköhän ne lahmet? Kyllä 4 tunnissa luulisi, että Yhtä miestä. Hän varotti. Sanoi, että on vaikea prosessi. Mulla meni nyt aivan älyttömästi tähän aikaan hukkaan. Tässä on nyt yksi chanssi. Se toinen tehtävä oli äänittää jonkun eläimen ääntä. Ja siellä lähtöpisteellä oli hevosia. Ja ne hirnut. Joten jos mä ottaisin siitä nauhaa, mä voisin saada sähköpotkulaudan, jossa on mahdollisuus, että se ei toimi. Mä mietin tuota äskeistä lisäystä. Veikka kuitenkin sanoi, että Anteeksi. Haukkuuko sun koira paljon? Hoitokoira. Mä mietin vaan, kato, oisiks mä voinut äänittää tavallaan mitä sen haukkumista. Mulla on semmonen niinku harrastus, että koitan tallentaa mahdollisimman monen eläimen ääntä. Ai jaa. Ja sillä ei periaatteessa ole väliä. Saanko mä yrittää? Sanoisiko se jotain? Anteeksi, mä ymmärrän, tää on hyvin erikoinen tilanne, mutta uskallanko mä tulla tähän näin lähelle? Hei, anteeksi, haluatko sä sanoa jotain? Mikä sun nimi on? Mikä hänen nimi on? Tupsu, hei. Tupsu, onko sä minkä rotunen sä olet? Tupsu. Sanoitko sä vähän jotain? Kuulitko sä? En kuullut. Ai ei kuulu. Ihmeen sen edes viikko. Uskaltaako sä nyt silittää vähän? Mulla on tässä nauhuri koko ajan päällä. Hei Tupsu, hei mä oon vähän koiraa halunnut pitkään lemmikiksi. No eihän nyt suostu. Hei kiitos paljon, anteeksi. Ei, mä oon Pelli. mä saan ajatella pyörällä. Kohtalon juttu. Onks tää kohtalon juttu? Roska-auto. Se tulee tänne. Roska-auto. Nyt tää on mun ainoa chanssi. Minne meet? Minne matka? Hei. Ei se lähti. Mä se on pois näkyvistä. Mikä se siellä? Roska-auto. Luoja. Nyt. Anteeksi. Vähän erikoinen kysymys. Ootko tässä liikkumassa tällä autolla vähän johonkin pitemmälle? Mä mietin, että mun pitäisi päästä Kehä kolmosen ulkopuolelle. Mä voisin auttaa tekee roskahommia. Minne sä meet? Olen toisen puolella, mä teen nyt se kapua. Okei. Oisko sinne mahdollista päästä kyydillä? Miksi sä taululle kyydillä? Mulla on vähän niin mä en pysty oikein kävellä enää. Voinko mä jeesata tän roskiksen kanssa? Okei, mä ymmärrän. Hänellä oli jotenkin nyt aivan hermo kireenä. Heitti pikku kirosanaakin siihen, että nyt on kiireet, menes nyt siitä. Ja hyvät naiset ja herrat, olemme saapuneet täsmälliseen aloituspaikkaan. Tää on nyt aika semmonen pohjakosketus.